Tervehdys. Tervehdys, tervehdys. Poliisin mainetta on nyt tärvellyt tutkinta, jossa Helsingin huumepoliisi entinen päällikkö Jari Aarnio on vangittu epäiltynä raskaista rikoksista, muun muassa huumekaupan järjestämisestä, korruptiosta ja syyttömän henkilön lavastamisesta. Myös joitakin Aarnion alaisia on epäilty virkarikoksista, mutta ketään ei ole vangittu eikä epäilty raskaan luokan rikoksista. Onko sulla jotain lisätietoa tästä asiasta? Mulla tästä alaispolitiikasta kyllä on, että mä sain tuossa viime vuonna niin 3 kuukautta aikaisemmin, kun Aarnio otettiin kiinni, niin semmoisen tarjouksen, että kysyttiin, että onko mulla edelliset suhteet niin kuin jäljellä vielä tuonne Eurooppaan, lähinnä Hollantiin, Espanjaan ja Marokkoon, ja vastasin, että kyllä. Ja sitten sen jälkeen niin kysyttiin, että jos sä haluaisit perustaa jengin, niin saisit touhuta aivan rauhassa, poliisi ei puutu sun tekemisiin ja saat pitää fyffes. Ja sitten kun se keskustelu eteni siinä, niin sitten siihen paljastui vielä semmoinen, että se jengi, jonka mä perustaisin, niin se täytyisi sitten niin kuin polttaa jälkeenpäin siinä vaiheessa, kun mä päättäisin vetäytyä siitä kuviosta. Ja siinä kohtaa tökkäs. Niin, mutta tämähän on siis merkittävä uutinen. Tässä puhut siitä, että Jari Aarnion alainen on esittänyt sulle, että sä voisit tuoda rauhassa tehdä rikoksia, tuoda maahan huumausaineita ja pitää rahat sitä vastaan, että sä vasikoisit, siis ilmiantaisit joitakin muita henkilöitä. Kyllä, näin tämä on. Kuka tämä alainen on? No, niin kuin mä sanoin tuossa, että mä lähdin siitä syystä, tai kieltäydyin tästä kunniasta juuri siitä syystä, että mun pitäisi vasikoida jotakin, niin en mä lähde tätä poliisiakaan vasikoimaan. Ei mulla ole mitään hyötyä siitä, eikä mitään intressiä siihen, että ilman Aarniohan tämmöinen kysymys ei olisi tapahtunut, että kehutaan, että Aarni on hyvä jätkä ja siihen voit luottaa, niin en mä voi niin kuin sanoa tarkasti yhtään mitään enempää, että en puhu liikaa. Miksi me nyt uskottais sua? Vaikka sä ootkin vapaa mies ja suorittanut tuomio, sä oot kuitenkin tuomittu huumarikollinen. Miksi sä haluut kertoa tän meille? No siis jonkun täytyy mun mielestä kertoa näistä. Mä oon ollut pitkään näistä kuvioista niin kuin vähän ulkona ja ihan siitä syystä, että edelleen mulla on nyt korkeammassa oikeudessa odottamassa juttu pääsyy sisään ja se liittyy yhteen pankkiryöstöön, jossa mut tehtiin ansa, että jahti on ollut päällä jatkuvasti. Mun mielestä niin kuin, mua ylipäätään niin kuin, ihan tavallisena kansalaisenakin niin arveluttaa vähän tämmöinen toiminta, että poliisi tekee tällaista, että se itse perustaa huumeliigan ja sitten sen jälkeen se vaatii samaan hengenvetoon niin kasvaneen törkeen huumausainerikollisuuden torjuntaa lisää rahaa. Joka tapauksessa sun tietojesi mukaan Suomessa poliisin toimintaan liittyy enemmän laittomuuksia ja korruptiota kuin mitä nyt on ollut esillä. Kyllä liittyy. Kyllä se ammattirikollisten kohdalla on näin. Ainakin sen mä tiedän ja muitakin tapauksia, muitakin henkilöitä. Kyllä aika kyseellisellä keinoilla tutkitaan ja ylipäätään. Että vähän niin kuin mä aikoinaan sanonut montakin kertaa, että rikoksella tutkitaan rikoksia. Että ei se ole oikein. Niin ihmisistä kyllä kuulostaa, että mä oon ammattirikollinen. Aina joulua, että... Kiitos haastattelusta, Risto Kolari. Joo, kiitoksia.